Tässä videosta mä en näytä itteeni, koska nyt on aamu ja mä en ole tehnyt mitään itselleni ja mä näytän ihan hirveältä. Mutta mä teen nyt tämän Marsulan esittelyvideon tänne mun omallekin kanavalle. Menkää tilaamaan mun Marsu-kanava, se on tässä. Ja sinne mä teen kaikki Marsujen iltarutiini ja aamurutiini, Marsujen kanssa puuhastelu, kaikki tällaista ihan perusvideoa. Mutta tässä on Marsula. Ja mun huone on tässä. Mä nyt hirveästi näytä sitä, mutta ja sitten mun huone jatkuu tonne. Ja joo. No tässä on ihan ekana Marsujen häkki. Ja tuossa on tuollainen kyltti, missä lukee oma kulta. Vaikka siellä onkin niinku 2 marsua, mut siinä lukee tolleen. Ja mulla on yöpuku sitten, että en oo mitenkään alasti. Mun kamerajalka on tällä löydö, että tää kamera kaatuu, koska mulla on hävin tässä se osa, että mä voi kiristää, joten tää on tällä löydö. Joten mä pidän tästä kamerasta myös kiinni. Ja sitten se on tää karvamatto, kun menee tänne. Ja mä en nyt esittele häkkiä mitenkään tarkemmin, että mennään nyt vaan tähän. Ja siis tää on taikakuutio, varmaan moni huomasi jo. Ja sitten tuon noita ihan sikana yli noita osia. Mä en tiedä mitä mä noin teen, mutta kyllä mä jotain ehkä keksin noille. Sikana kun katsoo täältä, niin tossa on tollanen koroke, minkä päällä on tollanen peti. Ja sitten se on tällainen matalempi koroke. Ja täällä reunoilla ei ole mattoa, koska se ei mennyt sinne asti. Ja sitten tässä on vaan joku random lelu. Tämmönen, tai ei tuo lelu oo, tää on vessapaperi, sit rullasta sellainen osa. Ja tuolla ei ole mitään, tuolla on ihan tyhjää. Tyhjää. Ja sitten tuolla on vessalaatikkoa ja sitten tuossa on jotain mitalleja. Tuossa mun sängyssä. Ja tuossa on siis vessa. Sitten nyt erikseen täällä näytellä. Ja vessan vieressä on taas sitten tällainen. Noin. Ja sitten tuolla on juompullo. Ja sitten tuossa on heinät ja ne on tuossa heinäkoris. Koska tuossa on ettei ne levisi tänne. Ja sitten tuossa on tuolla muovipussi, ettei ne levi tonne taakse. Sitten tässä on tällainen koroke. Ja mä en tiedä mistä toi on. Mä en edes tiedä mistä niin mä oon saanut ton tai jotain. Ja sitten tässä on tällainen porkkanalelu. Tämmönen porkkana. Ja ei tää mitään muuta sit ollutkaan, mitään ihmeellistä, kun Marust on täällä yleensä sitten päivät. Et ei oo mitään ihmeellistä, tämmönen vaan. Taikakuution yläpuolella on tällainen lokerikko. Ja täällä ei oikeastaan mitään muuta missään muualla, paitsi no tässä on meidän Paavon valjaat. Nää. Ja eikä mä en oo löytänyt tänne mitään, mitä mä voisin laittaa tonne. Sitten tuossa on tällainen lamppu, missä toi on kiinni. Ja sitten tässä on tällainen lipasto. Eli täällä nurkassa on sitten toi kakkalapio. Ja sitten on täällä on meidän pellettejä. Tuolla. Ja sitten tässä päällä täällä on Britin ruokaa, namei. Sitten täällä on jotain siemenseosta, vitamiinei, joku mitta, ja sitten on ruokakuppeja. Tää on nyt vähän kärsin, mut joo. Ja sitten tässä on joku tämmönen juttu, vähän korkeampi. Sitten täällä on vaan jotain mun omia juttuja, ja niitä mä nyt tässä esittelen. Sitten täällä alhaalla on vaan joku laatikko, ja siellä on vaan oikeastaan siellä on vaan tällaista varajuttua, yli jotain tällaista pahvia ja paperia, ihan jotain tällaista perusjuttua. Ja sitten tässä on tällainen Oreo-peltirasia, tää on iso Oreo, että jos tarvii johonkin jotain säilytystilaa, niin siinä on sitten tuolla laatikko. Ja sitten tässä vieressä, no tässä on heinät ja purut. Ja sitten tässä on meidän matkaboksi, se on poikien yhteinen. Ja sitten tässä on hoitoboksi, tosi ihana. Mäkin tykkään tästä tosi paljon. Sitten täällä on puru. Ja sitten täällä on marsujen, jos mennään mökille, niin mä laitan tänne pussireppuun yleensä kaiken. Sitten on muovipussihan, jos tarvii joskus johonkin. Ja sitten tuossa on tosiaan toi taikakuutio, noi osat. Ja tuolla on vaan mun omia juttuja, että ennen täällä on myös ollut marsujutut, mutta ei oo sitten enää.